Tervetuloa seuraamaan tätä Fiat Auto Classic autoentisöintisarjaa. Tässä me heti ensimmäiseksi, kun lähdetään tätä ensimmäistä sarjaa katsomaan, niin perehdytään vähän tämmöiseen uudempaan autoon ja mitä tämmöisen entisöinti tarvii. Ja näitähän nyt on, näitä 70-luvun autoja on aika hyviäkin, niin kuin tämäkin. Niitä ei ole koskaan ollut kauhean semmoinen huono, mutta totta kai siellä jotain pyörän kaaria ollaan jouduttu hitsaamaan pohjaa, vähän tekemään helmoja, peltiä laittamaan sinne ja tietysti se, että myöskin uusia jotain kromiosia sitten hommaamaan, mitä on sitten sattunut hyvin saamaan. Tämän osalta niin yleensä nämä on ollut helppoja entisöintikohteita. Näihin on saanut osia ja sen osalta ei mitään ongelmia. Joku auton maalaus ja tämmöiset on ollut sitten semmoisia isompitöisiä ja sitten ehkä hinnaltaankin arvokkaampia. Tässäkin on tämmöinen auto, kuitenkin on tämmöinen Fiatin edustusmalli 74 vuodelta, jossa on jo aika lailla sitä teknisiä ratkaisuja. Huomataan, että silloin meillä oli automaattinen ilmastointi siellä. Meillä oli sähkölasit, oli tässä lukkoperä, kitkalukkoperä, tietysti automaattilaatikko, ohjauspyörän pituussäätö, ylös-alassäätö ja tuommoinen aika täydellinen mittaristo. Siellä on öljynpaine, moottoriöljynpaineen mittarit, vaihteisto öljylämpötilamittarit, lataus, jännitemmittarit ja tietysti kierrosluku, nopeusmittarit, trippimittarit ja tämmöiset. Tietysti kun puhutaan tämmöistä autosta, joka on edustusauto, niin myöskin siinä löytyy sitä tekniikkaa ja myöskin muuta tämmöisiä hienouksia, joita tuossa moottoritilassa sitten on nähtävissä. No niin, ja katsotaan tämmöisen edustusauton moottoritilaa, ja tosiaan kun tämmöisestä autosta on kyse, niin siellähän pitää olla sitten voimaa ja vääntöä, ja tästä jo löytyy sitten 2 nokka-akselia kannessa siellä, eli yläpuoliset nokka-akselit siellä, ja 3,2 litraa, 165 hevosvoimaa, ja vääntö on hyvinkin pienillä kierroksilla siellä, että automaattilaatikko on, niin siellä sitten ei tarvitse kovin suuria kierroksia edes käyttää, ja tuntuu, että ihan riittävästi tehoa kyllä löytyy. Teknisiä hienouksia tietysti jo on tässäkin, vuosimalleissa on, ja tietysti tuo yksi on tuommoinen, kun V-moottori on, niin siellä on jo polttoainehöyryjen kierrätysjärjestelmät ja tämmöiset huomioitu, että mitään tämmöisiä nykimisiä ei tule, ja jotain tietysti on täällä, että meillä on siellä kahdet äänimerkinantolaitteet, on siellä Alppitorvet on sitten toisena antamassa lisäpotkua, kun Italiasta on kyse, niin siellä halutaan tulla kuultavaksi, kun risteyksiin lähestytään ja jossain kadun kulmissa sitten liikutaan. Ja tämmönen peli on tämä. Tässä autoentisöintisarjassahan me sitten lähdetään nimenomaan keskittymään sitten tämmöisten vaativampien entisöintityökohteiden osioihin, joissa sitten tulee niitä teknisiä ongelmanratkaisuja ja niitä suorituksia, että mitenkä todella joku tämmöinen 40-luvun auto, paremminkin tämä 37 on tämän tullut jo, tämmöinen malli tullut jo liikenteeseen, mutta tämähän on 50 otettu sitten käyttöön vasta tämä. Mutta kuitenkin puhutaan tämmöistä 40-luvun autosta. Kun tätä lähdettiin entisöimään, niin tässähän kävi niin, että tietysti
auto oli erittäin huonokuntoinen ja silloin joudutaan jo tekemään koritöissäkin sillä lailla niin, että siellä joudutaan jo oven alareunat rakentamaan uusiksi pellistä. Jotain astinlautoja ei ole ensinkään, on joku hahmotelma, että tuommoisia rippeitä oli jäljellä. Joudutaan jo tekemään sinne jo malleja, että tämmöinen ja tämmöinen peltiosa sinne suoritetaan ja näihinkin me tullaan nyt sitten tuossa perehtymään jaksojen edetessä. Kun puhutaan myöskin tekniikasta, tekniikka tulee hyvin voimakkaasti esille tuossa ja tekniikan entisöinti. Ja tässäkin on mielenkiintoisia juttuja sitten, kun puhutaan vanhasta autosta, no tietysti jo koritekniikasta puhutaan ja huomataan, että ahaa, meillä onkin tämmöinen ovitolpaton malli, miten tämmöinen on mahdollista, että tuossa ei ole sitä P-pilaria ollenkaan, eli silloin autossa on runko ja tämä on pelkkä kori sitten, joka on tiputettu sen rungon päälle. Sitten meillä on teknisiä hienouksia on tuolla käytettävissä jo silloin ja nyt jos sitten niitä esitellään, niin tässähän on jo paljon semmoista hienoutta, mitä ei ehkä arvaakaan, että mitä voisi olla jo siihen aikaan. Ensinnäkin jos lähdetään semmoisia nykyaikaisia juttuja kuin auton vakionopeussäädin, niin meillähän on täällä lähes vakionopeussäädin, eli täältä kun vedetään näin, niin saadaan kaasupoliin lukittua määrättyä asentoa ja auto kulkee sillä kaasupolkimen asennolla lähes vakionopeutta, pois lukien ylämäet ja alamäet. Sitten vieressä on nappi, jolla säädetään sytytysennakkoa. Eli tietysti tuossa kun on myös veivikäynnistys, niin silloin voidaan ennakkoa laittaa myöhäisemmälle, mutta myöskin nopeassa ajossa tuossa kun ajetaan kovilla kierroksilla, niin vedetään vähän myöhäisemmälle ennakkoon, niin saadaan moottorin kierroksia vielä sitten ylöspäin. Sitten tietysti meillä on nappikäynnistys, ehkä paremmin sanotaan nuppikäynnistys, eli tästä kun me nykästään, niin tavallaan niin sitten auto starttaa. Eli ei ole mikään nappi- ja nuppikäynnistykset ei ole mikään uusi juttu. Sitten meillä tietysti on ryyppy, eli rikastin, eli moottori kun on kylmä, niin saadaan rikkaammalle seokselle moottori käymään siellä. Ja sitten meillä on erikoisuus ja hienous on tässä, on tämmöinen ekonappi, eli tällä pystytään pienentämään polttoainekulutusta tuolla nopeassa ajossa. Eli ajetaan tien päällä autolla, niin tästä kääntämällä tätä niin pienennetään pääsuuttimen kokoa ja pienennetään polttoaineen kulutusta. Eli sitä voidaan mekaanisesti sitten säätää ihan näin, että jos se menee laihemmalla seoksella, niin se kuljettaja heti huomaa, että voidaan taloudellisemme ajaa. Meillä on tietysti pyyhkijät täällä näin ja ne on suoraan täältä napista, että ne pysähtyy mihin vaan asentoon, että silloin voidaan niitä käyttää sen puitteissa, miten tuo sade sitten antaa periksi. Sitten meillä on vilkut, ei vilkut vaan vinkkarit, eli tästä kun käännetään näin, niin siellä vinkkarit nousee sitten molemmin puolin sitten tuolla. Ja täällä valo syttyy silloin kun vinkkari on ylhäällä. Sitten meillä on tietysti virtalukko täällä näin ja virtalukosta kun laitetaan virta päälle, niin myöskin täällä lattiatilassa valo tulee tänne näin ja sitten kun halutaan ajovalot päälle, niin tuosta vaikka parkit päälle, niin meillä tuolla lampun päällä on tuommoiset punaiset napit, jotka näyttää se, että ahaa, molemmat parkit palaa siellä, kun heijastuu tuo. Sitten kun laitetaan ajovalot päälle, niin sitten ne palaa kirkkaammin siellä ja huomataan, että ahaa, molemmat ajovalot sitten sytty palaamaan. Eli tämmöinen meillä hieno testijärjestelmä on tästä, että kuljettaja tietää, että onko parkit kunnossa. Rattivaihde
4 vaihdetta eteen ja 1 taakse. Sitten tämmöisiä hienoja teknisiä ratkaisuja. Täällähän on tämmöinen lähes ilmastointiin liittyvä jo asia, eli sieltä kun tuota luukku aukaistaan, niin suoraan sitten ilma tulee tuonne kojelaudan alle ja jalkatilaan sitten, että muuta ilmanvaihtohan tässä ei ole, eli autossa ei ole lämmityslaitetta, eikä ole lämmityslaitteen puolelta moottoriakaan tietysti, eli tuo on ainoastaan ajovoimajäähdytys on siellä ja tietysti ikkunat auki. Mutta ehkä muitakin semmoisia hienouksia vielä puuttuu, silloin tästä puuttuu myöskin ehkä semmoisia asioita kuin kiihdytyspumppu. Autossa ei ole kiihdytyspumppua ollenkaan, ei sitä tarvita, tämä kiihtyy riittävästi näin. No mikä tuosta jäi näyttämättä, että kun oli tuulilasin pyyhkijät, niin ei ole myöskään pissapoikaa vielä silloin, eli ei ole tuulilasin pesuria siellä ensinkään. Mutta täällä on sitten muita tämmöisiä hienouksia, mitä täältä sitten voidaan löytää. On tietysti ne oli ne sytytysennakon säätöön liittyvät säädöt, vakionopeuteen liittyvät säädöt. Äänimerkkihän täällä oli sillä lailla, että täällä ratista oli äänimerkki ja kaukovalo vilkku oli siinä renkaassa oli ja täällä on tuonne hieno kisko on sitten tuolla josta sitten menee sitten toisesta tuo kaukovalon vilkko ja toista äänimerkin virrat sitten liikkuu. Ja tietysti releet on täällä, että yksi relekin täältä löytyy. No toinen rele on latauksen rele täällä näin ja siitä nyt huomataan, että siellä myöskin panostettiin sitten noin merkintöihin ja siellä on hienosti sanottu sitten mitkä on jännitteet ja tehot on sitten tuolle releelle. Sitten mikä ekologisuutta täällä myöskin kuvastaa on se, että meillä on ilmansuodatin, ei tule minkäännäköistä tämmöistä jätettä sen osalta. No tietysti kun siellä on öljykylpysuodatin, niin joskus joutuu sitten vaihtamaan se öljynkin sinne, eli pyyhkäisemään pois, mutta ei sen kummempaa. Sitten samoin on moottoriöljyn suodatin, se on paperisuodatin, vaihdettava paperisuodatin sitten siellä. Autossahan ei ole myöskään vesipumppua, eli meillä on suoraan tämmöinen vapaakiertojärjestelmä, että kun moottori lämpiää täällä, niin lämpö nousee ylös ja kiertää sitten jäähdyttäjän kautta tarpeen mukaan. Tulevissa entisöintijaksoissa tulemme tekemään todella semmoisia vaativia, ehkä hankalan tuntuisiakin entisöintikohteita. Esimerkiksi tässä on yksi semmoinen, että tässä oli iso reikä oli näin ja huomataan, että tähän jouduttiin tämmöisen kolmiulotteisesti tekemään pellit tähän näin. Tutustutaan siihen, että mitenkä tämmöinen voidaan tehdä ilman jotain englannin pyörää. Eli tämmöisillä pienillä helposti löydettävillä sapluunoilla sitten rakennetaan tämmöinen ihan kohtuullisen hyvän näköinen siitäkin tuli. Sitten tietysti on muitakin vaativia kohteita täältä löytyy, mitkä vaatii vähän semmoista miettimistä ja järjestystä. Eli täällä kun on joku sauma, peltien kanttaussauma on ruostunut ja näin, että mitenkä tämmöinen saadaan tehtyä, jotta pysyy sitten myöskin nämä raot ihan kunnossa ja siitä tulisi siisti. Sitten tietysti me lähdetään myöskin noihin helmoihin ja katsotaan, miten tuommoiset helmat kantataan ja sitten myöskin, jos ei tuommoista kanttikonetta ole, niin meillä sitten on käytettävissä sitten
Sitten myöskin tämmöisiä vähän omat tekemiä juttuja, joilla voidaan sitten ratkaista tuommoiset probleemat. Mutta näihin palataan. Ja nyt seuraavat osiot, mitä nyt lähdetään tekemään seuraavaksi, niin on tuo moottoritekniikka.